Olen Matti Nuro ja toimin täällä Pohjoisen Keski-Suomen ammattiopistolla opettajana, eli Pokeilla, ja vierestäni on Katja Huttunen, ja mä toimin täällä teknologisen koulutuksen koordinaattorina tämmöisenä asiantuntijajutuissa parissa eri kurssissa, mitä meillä on, niin autan sitten tekniikassa ja muussa vastaavassa. Joo, eli Katjalla on ehkä vähän enemmän tuommoinen tekninen lähestymistapa, ja mulla on sitten se semmoinen pedagoginen, ja kyllä. Ehkä vähän semmoista historiaa myös meiltäkin, että miksi meillä yleensä on tämmöinen pelikasvattajatutkinnon osa. Meillä on siis 15 osaamispisteen laajuinen valinnainen tutkinnon osa täällä Pokella. Ja se oikeastaan, miksi meillä on, niin juontaa juurensa jo tuonne niin kuin pre-korona, eli ennen koronaa meillä oli paljon keskustelua tämmöistä niin kuin digitaalisen kerhotoiminnan järjestämisestä meidän opiskelijoille, koska meillä on paljon opiskelijoita, jotka on tämmöisten niin kuin kuljetusten varassa, eli asuvat tuolla niin kuin syrjäkylillä, ja on tosi haastavaa heidän päästä sitten niin kuin tämmöisiin erilaisiin niin kuin kerhotoimintoihin fyysisesti. No, ennen kuin me kerettiin jotenkin saamaan oikeasti tulille niitä asioita, niin sitten tuli korona ja asetti meidät semmoiseen tilanteeseen, että meillä oli opiskelijaryhmä oli juuri lähtenyt harjoittelu, eli tykojaksolla, ja kaikki tykopaikat meni kiinni. Pääsääntöisesti, joo. Ne, jotka ei osannut hypätä heti Discordiin, niin joo. Hävisi harjoittelupaikat. Meiltä hävisi kaikilta. Mä, muistaakseni siinä ryhmässä oli 14 opiskelijaa, joilta kaikilta hävisi harjoittelupaikka, ja meidän piti aika äkkiä keksiä sitten joku korvaava toiminto, ja silloin me päätettiin perustaa Pokeille tämmöinen niin kuin digitaalinen nuorisotila, eli mentiin Discordiin ja sitten aika opiskelijavetoisesti siinä rakennettiin Pokes-baari, joka oli niin kuin meidän opiskelijoille tarkoitettu digitaalinen nuorisotila. Ja siellä sen kevään aikana itse asiassa 15 tykojaksoa, eli niin kuin työssä oppimista suoritettiin, ja taisi 14 näyttöä, jos muistan oikein, niin tehtiin siellä Discordissa, ja se jotenkin sai meidät niin kuin ajattelemaan tätä muutenkin tämmöistä niin kuin meidän niin kuin alan digitaalista toimintaa, että miten pitäisikö meidän jotenkin vastata siihen ja mitä meidän pitäisi tehdä. Ja kyllähän me kuultiin kentältä koko ajan semmoista viestiä, että jotain tarvetta siellä on ja meidän pitäisi jotenkin vastata. Ja sitten vaan meidän keskusteluihin tuli tämä pelikasvattajatutkinnon osa. Me ruvettiin sitä 22 vuonna ruvettiin niin kuin ihan aktiivisesti niin kuin rakentaa, ja sitten kun meillä on semmoinen pieni supervoima täällä meillä Pokeilla, että me pystytään näitä meidän valinnaisia tutkinnon osia aika silleen nopeassakin tahdissa. Niin kuin me ollaan pieniä näppärä ammattikoulu, niin se helpottaa siinä mielessä. Joo, eli vuoden 22 aikana tehtiin toteutussuunnitelma ja niin kuin kasattiin meidän ajatukset ja tehtiin se toteutussuunnitelma ja myös vähän sillä, että miten me se ja ajoitussuunnitelma, että milloin niin kuin toteutetaan ensimmäinen pelikasvattaja tutkinnon osa ja syksyllä 2-3. Piti olla pieni demoryhmä. Piti olla pieni demoryhmä, joo. Ajatus oli, että me demotaan se, mutta meillä loppujen lopuksi oli pikkusen reilu 20 opiskelijaa ja kyllä, hyvin silleen laaja-alaisesti, että meidän omia opiskelijoita oli, mutta sitten työelämästä oli, eli oli nuorisotyöstä oli ihmisiä, sitten oli varhaiskasvatuksesta, kyllä, oli niin kuin työntekijöitä. Ja se on tavallaan tarkentanut myös meidän sitä fokusta, että mitä me halutaan niin kuin tarjota ja kenelle me halutaan tarjota sitä osaamista pelikasvatuksesta. Ja meidän ajatus on nimenomaan se, että me tarjotaan joko niille työelämässä oleville ammattilaisille tai tuleville ammattilaisille sitä osaamista pelikasvatuksessa. Me emme keskity oikeastaan, tai me ehkä sivutaan tällainen e-sportsia ja muuta, mutta me keskitytään niin kuin sen, niin kuin yksin pelaamiseen, sosiaaliseen pelaamiseen, semmoiseen niin kuin perusharrastepelaamiseen, mitä vaan tehdään kotona tyyppisesti, et ei tämmöiseen niin kuin suunnitelmalliseen joukkueen taitojen, sosiaalisen taitojen vahvistamiseen, vaan sitä, että no mitä se pelaaminen niin kuin käytännössä noin niin kuin suurimmaksi osaksi on ihmisille. Joo, ja tavallaan meillä on se kasvatus siellä keskiössä, että
meidän sisällöt on tavallaan, jos karkeasti niin kuin silleen avaan sisältöä, niin meillä on digitaalinen ohjaaminen ja digitaalisissa toimintaympäristöissä ohjaaminen. Mitä se on, kun toimitaan vaikkapa siellä Discordissa ja miten se eroaa se ohjaaminen siitä fyysisestä ohjaamisesta. Käydään läpi pelikulttuureita ja pelikasvatusta ja sitten se kasvatustietoisuus siellä pelien maailmassa on yksi niin kuin isossa niin kuin osassa oleva asia. Pelaaminen, pelit, mediakasvatus ja sitten myös työllistyminen pelaamalla. Ja meidän ajatus on tästä, kun me ollaan kerran se pyöräytetty ja saatiin hyvää palautetta siitä ja me ollaan myös sitten palautteesta, myös sitten tavallaan kehittävästä palautteesta otettu niin kuin vaarin ja ollaan kehitetty meidän tutkinnon osaa ja nyt me ollaan semmoisessa tilanteessa, että meillä on ensi syksynä meillä alkaa tämä meidän 15 osaamispisteen laajuisen valinnaisen tutkinnon osan lisäksi meillä alkaa tämmöinen hybriditoteutus, joka on tavallaan tarkoitettu nimenomaan työelämälle, jossa meillä on niin kuin lähipäiviä ja verkon yli tapahtuvaa oppimista. Ja sitten meillä on myös semmoinen ei-tutkintotavoitteinen toteutus, tai meillä on muutama niitä ei-tutkintotavoitteisia toteutuksia, eli yksi tavallaan sitten hybridiversiosta on se, että meillä ei tarjotakaan niin kuin tutkinnon osaa, vaan meillä tarjotaan lisää osaamista työelämään. Ja sitten me toteutamme myös täysin verkossa tapahtuvan version, jolloin tavallaan aikaan ja paikkaan sitomattomasti voi opiskella ne sisällöt, mitä meillä tässä meidän pelikasvattajatutkinnon osassa on. Ja sitten me ollaan oltu silleen niinkin hurjia ja rohkeita, että me ollaan myös päätetty, että ensi keväänä me vedetään ensimmäinen niin kuin kansainvälinen toteutus meidän pelikasvattajakurssista. En tiedä, miten meille käy, mutta... Kyllä. Me aloitetaan kovasti tehdä niin kuin Erasmus-yhteistyötä ja jonkin verran tavallaan tehdäänkin, mutta... Musta tuntuu, että me lähdettiin isosti miettimään vähän, että no mihin me voitaisiin mennä, että ketkä tekee tätä, ketkä puhuu tästä. Mutta sitten oltiin se, että, no, että meillä on jonkin verran osaamista, että me voitaisiin puhua tästä. Että se paras tapa voi olla ehkä verkostoitua sit sillä tavalla, että hei, että itse laitetaan se sinne. On se sitten just näiden koulujen välisiin juttuihin, on se sitten tavallaan niin kuin allianssi, mikä järjestää Suomessakin isosti näitä Erasmus-juttuja, eli kuin nuorisotyöhön. Niin tarjotaan tavallaan sitä kautta, ja sitä kautta löydetään taas just niin kuin Euroopasta paremmin niitä tapoja tai sitten ihan vaan niin kuin suomalaista kasvatusta ja koulutusta yleensä arvostetaan tosi paljon, niin sitten myös, että ollaan niin kuin mukana tekemässä sitä, että no mitä se pelikasvatus voisi olla sitten niin kuin näissä, niin jotenkin se luo niitä mahdollisuuksia. Meillä on siis just, niin kuin Matt sanoi, että lähdetään tosi käytännönläheisesti tavallaan siitä, että meillä on jonkin verran just porukkaa tulee meidän omista opiskelijoista tai työelämästä sille, että se pelaaminen on niille tuttu, mutta sitten otetaan vähän sitä, että no hei, miten se oikeasti ei tungeta liian paljon sitä omaa asennetta sen pelaamiseen, että otetaan se kasvatuksellinen elementti, tai sitten osittain just, että otetaan niitä niinku kasvatusihmisiä ja vähän opetetaan niille sitä pelikulttuuria, että opitaan niinku ymmärtämään niitä ja kerrotaan termejä ja päästään vähän sujuuksi niiden laitteiden kanssa, että niinku osittain me myös ihan pelataan tällä kurssilla, koska mun mielestä totta kai pelikasvattajan ei tarvitse olla pelaaja itse, mutta mun mielestä on taas vähän hassu vähän, että jos sä vetäisit bänditoimintaa ja sä et ymmärrä ollenkaan nuoteissa tai sille, että niin kuin, meneekö se rytmi, no ne on edes rytmistä tai jostain, niin siis sille, että ei tarvitse olla kummonen, mutta semmoinen niin perus, että jos nyt saa sen kapulan käteen, niin mitä se pääsääntöisesti tekee mistäkin napista, että yleensä pelit seuraa semmoista tietyn tyyppistä logiikkaa, niin vähän niin kuin semmoissa auttaa sitten, kyllä. Koska... Ja ymmärtää sitä pelaamista niin kulttuurisena niin ilmiönä ja sitten ihan vaan niin pelaamisena. Niin. Ja sen takia meillä tavallaan ei lähdetä sinne niin kuin mikään e-sportsin tai kilpaurheilun puolelle, vaan keskitytään näihin niin kuin ihan peruspelaamiseen ja siihen, että mitä se kasvattaminen siellä pelien maailmassa voi olla. Ja, niin. Ja isosti just se, että kun aina ollaan hyvin huolissaan niistä nuorista, jotka pelaa, niin me nyt keskittää just niihin nuoriin, jotka pelaa. Eli ei niihin välttämättä, just joko tosi just tätä varhaiskasvatuksen puolta, että meillä on just näitä lastenohjaaja-opiskelijoita, että itsekin joutuu oppimaan uutta, kun ne sanoo, että niin, että se harjoittelupaikassa ne lapset on 3-vuotiaita. Että miten 3-vuotiaiden kanssa käyn tämän pelikasvatus läpi, niin sitten on se, että no, sitten opitaan pelaamaan pipsapossupeliä ja jotain muuta vastaavaa, että miten se saadaan mukautettua. Tai sitten just tavalla, että ei keskittyä niihin valmiiksi ehkä jo sosiaalisesti vähän vahvempia, jotka saattaa olla jo jossain niin kuin e-sport-toiminnassa tai muussa tämmöisessä mukana, vaan no, miten me kohdataan just ne
vähän niin kuin syrjäytyneet nuoret tai ne yksin pelaavat, että tarviiko niistä olla huolissaan vai niin kuin, onko ne oikeasti sosiaalisia, ei vaan niin kuin nähdä sitä aspektia niistä. Niin semmoisia niin kuin keskitytään tässä meidän kyllä jutussa paljon enemmän. Kyllä, ja sitten kun meille on hyvin vahvasti se viesti tullut tuolta työelämästä, että sitä osaamista tarvitaan sekä sinne varhaiskasvatuksen puolelle, nuorisotyöhön, mutta myös sitten erityisryhmiä. Esimerkiksi Keva-puolelle tarvitaan niin kuin ihan tosi paljon kyllä osaamista. Et samaa tavalla nekin harrastaa pelaamista ja muuta. Niin, kyllä, sosiaalisen median käytössä ja muussa niin tarvitaan ihan tosi paljon lisää osaamista. Ja se on tavallaan meillä fokuksena, että me pystyttäisiin antamaan niille ammattilaisille lisää osaamista ja taitoja kohdata niitä asioita, mitä he kuitenkin siellä niin kuin esimerkiksi päiväkodissa kohtaavat. Mä oon just tässä niin kuin nyt näinä muutamana viikkona, tai siis joo, parina viikkona ennen juhannusta, niin mä kierrän tuolla meidän varhaiskasvatuksen paikkoja ottamassa näyttöjä vastaan ja ihan jokaisessa niin kuin, tai arvioimassa näyttöjä, niin ihan jokaisessa näytön arviointikeskustelussa nousee esiin se pienten lasten pelaaminen ja kuinka siihen pitäisi suhtautua siellä päiväkodilla. Ja tämmöisiin asioihin me yritetään niin kuin antaa, tai ei me yritetä, vaan me annetaan niitä työkaluja ja kyllä tavallaan välineitä, että miten siihen pitäisi niin kuin vastata siihen pelaamiseen ja kyllä mitä se on ja miksi lapset pelaa ja miksi nuoret pelaa. Mutta asenne on ihanasti kohdilla, että sanotaan, että jos muutama vuosi sitten oltaisiin lähdetty menemään päiväkoteen, että meidän pitäisi tehdä tämmöistä pelikasvatusta täällä ja näyttöjä, niin monessa on se, että kun ei haluta, niin nyt on selvästi tullut se, että halutaan, mutta ei välttämättä itse osata, että onpa kiva, että tulee opiskelija. Mutta niin, meillä alkaa aika ole varmaan aika lyhyesti tässä, mun mielestä aika kattavasti saatiin kerrottua kaikkea. Minä olen mainituilla Oulun pelikasvattajien päivillä myös, tulen myös myöhemmin puhumaan tässä, niin siellä saa yhteyttä, mutta ihan katja.huttunen@poke.fi. Joo, tai matti.nurro@poke.fi voi laittaa viestiä. Kyllä. Meidät löytää myös Discordista. Kyllä.